No niin, ja terveisiä taas tätä Rio de Janeirosta. Me ollaan tultu Markun ja Julian kanssa tänne Lapaan, Bar de Cachaçaan. Ja meillä on tässä nyt maistiaisia tiedossa. Bar de Cachaça. Kyllä. It's a Senon Nelica ja Canelli Cachaça. Ja tämä on... Banani. Ja tämä on Ginger. Eli Cachaça, meillä on vielä edelliset kaipikset kesken. Otetaan ensin sille. Kippis ja... Pulaus. Elämä limona. Kyllä, näin on. Jees, joo. Tosi hyvä. Sitten maistetaan, otetaan yksi rundi, niin kuin, että kaikille riittää vähän kaikkeen. Tosi hyvä. Muttu bom! It's strong, yeah. It's strong. Kato, kun täällä normaalisti ihmiset tulee kiertävään lihaa, niin meillä on kiertävä... Normipäivä Riossa. Meillä on kiertävä kasassa. Joo. Otetaan toiset. Aika forch. Oh, sweet. Se oli hyvä, mutta toinen aika ginger. Jäykkää tavaraa. Tääkin on ihan inkivääriä. Taco. Joo, kyllä näillä mennään. Taco, ache.